Älä nyt, mä oon mulla on vähän ainakin aseiden huono, mä myönnän siitä. No niin, ottakaa ovet. Ja peukaloiden rystys näkyviin, kiitos. Kyllä näkyy vähän kiertoa pois. Ihan vähän mennään tonne päin. Kiertoa pois, kuppia pois. Keskustelu. Usketen. Joo, kiertoa pois molemmilta. Vähän Anssiin päin, ihan milli. Ready go! Ja sinne. Olitko vähän en myöhästi. Annoit ottaa ihan kiinni. No niin, ottakaa ote. Taas ne peukaloiden rystys näkyviin. Kiitos, kiertoa pois. Joo, korjataan. Kato ihan tuolla. Joo. Sitten kiertoa pois. Ready go! Ei kun virhe tuonne. Virhe, se on. Annas ja väsytit. Saman tien seuraava lähtee huillaan. Ei näy kyllä. Peukkujen rystys näkyy vielä. Toni vähän alempaa. Vähän alempaa kiinni. Kato, ei näy mitään. Toni Anssikin alemmas. Vähän Anssi alemmas. Kiertoo pois. Vähän Toniin päin mennään. Hartia korjataan. Toni korjaa hartia. Vähän Toniin päin. Ready go! Tässä oppia sinne. Se oli siinä. Mulla tuli vielä kyynärä